Päivän TPS-legenda Hannu Jortikka, 6 kultamitalia Tepsille valmentajana. Ensimmäinen kulta 89, toistaiseksi viimeinen 2001. Vieläkö on mahdollista, että Jortsu joskus valmentaa Tepsi? Ei ole kyllä mahdollista. Kyllä mä viimeksi kun ove laiton kiinni, niin kyllä se päätös tultiin tekemään. Nyt pitää muistaa se, että mä oon 3 eri otteessa ollut TPS-valmentaja ja vuosissani erittäin paljon, niin kyllä mä olen oma osani TPS:ään tehnyt. Mikä noista 6 mestaruudesta on parhaiten jäänyt sun mieleen? No kyllä tietysti ensimmäinen mestaruus, koska Turussa oli vuonna 1976 oli voitettu mestaruus ja sitä oli Turussa haettu, oli kaikennäköisiä kultaa värimä kampanjoita ja oli pelaajia hommattu joka puolelta ja mä tietysti tulin HPK:sta sitten ensimmäisen divisioonassa siirryin TPS:ään oma juniori- ja kasvattajaseuraan, niin kyllä siinä oli paljon sellaisia asioita ja ennen kaikkea niin me oltiin vielä tuo vanhassa Kupittaan ladossa ja se tunnelma ja ilmapiiri jo ennen sitä viimeistä finaalia, niin kyllä se oli sellainen, että Turku on pakko nyt mestaruus saada ja kyllä se varmaan sen takia on ehkä jäänyt parhaiten mieleen myös. Mitkä on semmoisia piirteitä, jotka sua raivostutti pelaajissa? No kyllä mulla on semmoinen niin kuin välinpitämättömyys ja sitten, että ei pidetä itsestään huolta, että näillä taloudellisilla palkkioilla, millä pelaajat liikkuu, niin kyllä pelaajien pitää olla niin kuin tavallaan ne omia firmoja ja firma pitää olla koko ajan kunnossa, niin se mua niin kuin ärsytti ja ennen kaikkea sitten semmoinen niin kuin välinpitämättömyys, että kun tultiin peliin ja oltiin yleisö edessä, niin ei annettu kaikkea, niin kyllä se mun mielestä on kaikkein niin kuin raivostuttavin piirre. Hannu Jortikka, pystytkö sä uraltaan mainitsemaan joitakin pelaajia nimeltä, jotka on ollut erityisen helppoja valmennettavia siinäkin mielessä, että yhteistyö on ollut valmentajallekin hyvin antoisa? No kyllä niitä on vaikka kuin paljon. No heitä pari esimerkkiä. No, kenen kanssa yhteistyö on ollut hienoa ja tuottoisa? No sanotaanko niin, että yhteistyö on ollut hienoa, että ei oikeastaan tarvinnut muuta kuin tervehtiä ja sanoa, että moi harjoitusten ja pelin jälkeen, niin on Kiprusovin veljekset molemmat, niin maalivahti Miikka kuin pakki Markokin. Hantta Virta oli hyvä pelaaja. Kyllä niitä löytyy. Kari Jalonen ehdottomasti pitää laskea siihen ja näitä on iso liuta, on vähän väärin niin kuin, tavallaan karsinoida näitä pelaajia.